Tämänkertainen täydenkuun aika herättää sisäisen tulen ja intohimon, jolloin on hyvä keskittää ajatukset asioihin, joissa tarvitset tasapainoa sekä sopivaa muutosvoimaa. Hei, minä olen Sepon digitaalinen ääni. Saatan kuulostaa samalta, mutta minut on luotu lukemaan sinulle Tan Huan Sepon sekä vieraiden kirjoituksia. Seuraavaksi Johanna Vilenin blogi Kuu, jolloin linnut lentävät etelään. Perjantaina kello 12.57 on täysikuu Oinaan merkissä. Oinas on luonteeltaan aloitteellinen, impulsiivinen ja levoton. Hän saattaa jättää aloitetun toiminnan kesken ja lähteä uusille poluille. Oinaan perustarkoitus on uudistaa ja pistää asioita liikkeelle. Oinassa on puhdasta vaistonvaraisuutta ja rohkeaa pioneerienergiaa. Olen tehnyt paljon työtä, mutta hylännyt siitä valtaosan. Ja siitä, mitä en ole hylännyt, en tiedä vielä lainkaan, tuleeko sekään pitämään paikkaansa. Minä en ole osaaja, vaan ainoastaan etsijä. Albert Einstein. Lokakuun täysikuuta kutsutaan nimillä metsästäjän kuu, matkustajan kuu, putoavien lehtien kuu, vaihtuvan vuodenajan kuu sekä viiniköynnöskuu. Suomessa sitä on kutsuttu myös likakuuksi ja ruojakuuksi. Täyden kuun ja auringon välille voi ajatella sillan, joka yhdistää kaksi erilaista energiaa. Aurinko on Vaa'an merkissä ja konjunktiossa Pallas Ateneen. Pallas on viisauden ja oikeudenmukaisuuden soturi Jumalatar. Vaa'an merkki symboloi harmoniaa, diplomaattisuutta sekä oikeudenmukaisuutta. Se pyrkii katsomaan sekä ymmärtämään kaikki mahdolliset ja mahdottomatkin näkökannat. Pallaksen voima vahvistaa aurinkoa ja tuo Vaa'an energian, volyymiä sekä selkeyttä. Vestan neliöt auringolle, pallakselle sekä kuulle muodostavat T-ristikuvion. Siinä missä pallaksen erityiskykyihin liittyy älykkyys ja strateginen ajattelu, Vestan lahjat edustavat omistautuvaa sydämen liekkiä sekä pyhyyttä. Vesta valaisee soihdullaan, jotta muistamme viisauden ja sydämen välisen tasapainon. Täydenkuun aikaan esiin nousee myös Ceres, joka on luonteeltaan maa-äidin kaltainen jumalatar. Cereksen ja kuun välinen kvinkunssi on alitajuinen jännite, joka muistuttaa sekä fyysisistä että sielullisista tarpeista. Vestan, Cereksen ja perääntyvän Saturnuksen välinen kultainen vesikolmio rauhoittaa ja vakauttaa ajassa olevaa levottomuutta. Olen erittäin vanha mies ja olen kokenut monia vastoinkäymisiä, joista suurin osa ei koskaan tapahtunut. Mark Twain. Merkurius on neitsyön merkissä ja kolmiossa perääntyvään Jupiteriin, perääntyvään Uranukseen sekä perääntyvään Plutoon. Sanansaattaja joutuu silti matkaamaan sumuisissa maastoissa. Merkuriuksen ja perääntyvän Neptunuksen oppositio hämmentää ja vesittää tietoista mieltä, ohjautuakseen enemmissä määrin alitajunnan puolelle. Sitä vastoin Merkuriuksen ja perääntyvän Chironin välinen kvinkunssi voi tuntua vaativalta ja ankaralta. Jos yritämme tehdä kaiken täydellisesti, emme todennäköisesti tee mitään. Elämän rikkaus syntyy vastakohtien ja ristiriitojen jännitteistä. Kaikki elollinen pitää sisällään vastakkaisia voimia. Claes Anderson, Venus ja Juno ovat konjunktiossa leijonan merkissä. 7 asteen päässä on Lilith, joka tuo oman feminiinisen alkuvoimansa mukanaan. Venuksen ja Junon sekstiili kuulaskusolmulle sekä Marsille nostaa ihmissuhteiden ja arvomaailman lisäksi jokaisen oman maskuliinisen ja feminiinisen tasapainon tarkastelun kohteeksi. Vaikka Venus ja Juno ovat kolmiossa, kuun nousu solmuun sekä Chironiin, Mars haastaa ne opposition myötä. Pluton neliöt kuun solmuille sekä Marsille saattaa saada puolustusmekanismit aktiivisiksi. Mars on soturi ja taistelija, joka ei jää tuleen makaamaan. Kun ajassa on ylivirittynyt tunnelma, sen voima voi kääntyä itseään vastaan. Kun vielä täysikuu on Marsin hallitsemassa Oinaan merkissä, tuli voi roihahtaa hallitsemattomaksi. Arvaamattomuutta lisää Venuksen ja Junon neliöt Uranukselle sekä hieman etäämmällä olevalle Jupiterille.
Marsin ja Uranuksen välinen kvinkunssi sähköstää Marsia entisestään. Tämänkertainen täydenkuun aika herättää sisäisen tulen ja intohimon. On hyvä keskittää ajatukset asioihin, jossa tarvitset tasapainoa sekä sopivaa muutosvoimaa. Jos joudut luopumaan jostain saadaksesi jotain itsellesi tärkeämpää, mitä se voisi olla? Tulen energiaa polttaa vanhaa pois, joten voit käyttää sitä mielikuvana, kun vapautat itsesi tarpeettomaksi jääneistä asioista. Voit jälleen kerran päivittää, mikä on oma paikkasi suhteessa muihin ihmisiin ja maailmaan, mutta ennen kaikkea, millainen suhde sinulla on itseesi. Sisäisestä arvomaailmasta ja sydämestä käsin saat bensaa, jotta voit ohjautua oman näköisille poluille. Kaikki, jotka vaeltavat, eivät ole eksyksissä. J.R.R. Tolkien. Kaunista täydenkuun aikaa. Terveisin, Johanna Vileen,